ongelma, jos ajaa vittu 20 ja joku ajaa ohi, niin täytyy painaa sen jälkeen torveen. Mä lähdin kiihdyttämään vasta liikennevaloissa. Vittu kiihdyttää, vittu tommosen vittu matalalla autolla. Jos et sä saatana pysty ajan, niin pääs toisen ohi! Kuvannut video. Oletko ihan vittu vattipää? Häh? Kierre nyt vittu johonkin. Moro! Ihan oikeet, kierr vittu nyt. Äläkä ikinä aja saatana ohi tästä enää. Tai muuten. Ei ihan oikeesti. Jos sä olet vammanen, niin voi, älä aja ikin ohi tästä. Aikuinen mies. Älä aja ohi tästä ikin. Jos sun käy vittu tommonen vittu ohittelu noin vittusten hermohon. En mä tiedä kummalta sä on mennyt ohitteluhermoihin. Jos sä voisit... Saatu painojarru! Saatana tootti tää! Vittu! Oi vittu, kun koko työpäivä aja katto asfalttihommista tommoista saatana homo! Niin sit tulee vielä vittu työpäivä jälkeen!